ehkä yllättävimpänä asiana, mitä, äh, mitä vety voi tarjota, niin on nimenomaan äh, tapa luoda Suomeen uutta uusiutuvaa teollisuutta. Ja Se on varmaan se iso mahdollisuus, mitä Suomessa nyt ensi kertaa on käsillä sitten äh, metsäteollisuuden synnyn, joka on ollut semmoinen suuri toimiala, joka tänne on ollut. Nyt tuulivoiman myötä Suomessa on uusi raaka-aine ja resurssi, jota jatkojalostamalla pystytään luomaan uutta teollisuutta, uusia innovaatioita, uutta talouskasvua puhtaalla tavalla. Ja se on varmaan se ehkä se yllättävin ja tärkein asia tässä vedyssä.